Kunnollista. Noin. Ja sit rentouta kädellä. Oot ja kuvaamassa, kun hajo syö. Otatko sä sit kuvaa, kun mä oon hyppää? En mä ota videota siitä. Otan videota koko ajan. No niin. Meneekö sen pyörälle päin? Kyllä, joo. Hei, otit sen korin siitä pyörästä. Jasminil vähän korkeaa. Se 4-5. Sen kanssa kokeilla vielä, jos haluat. Irrottaa siitä. Siirtää. No. Ihan samalla tavalla. Okay. Onko sulla nyt se kuvauksella? On koko ajan. Oh, joo. Käy koko ajan. No, no, äidit. Mitä jos sä laittaisit äidit sen horisontin suoraan? Mitä? YouTubeen tulee kuule kaikki. Nyt tulee näitä äidit äkisiä. Äiti sanoo. Sanoo niin kuin se on. Niin tämä meidän lähtö oli. Se oli aika ikuistettu. Tuli sanailua. Siis tuli, joo. Se tuli ikuistettua. Varja Eno yritti vähän tasoittaa. Tasoittaa, kun tuota, minä lupasin vaikka omat vanhukset voimalle. Kyllä sait tuleeksi rauha. Niin mä tuli nää niitä perhevideoita. Oliko se eka kertaa hevosen selässä? Ei, kun sitä. Silloin on 45 vuotta. Joo, syntää. Mutta kun tämä on tovi mennyt. Joo, kyllä. Ja nyt oikein viisiläisen kulkee äijä. Tietää tuolla. Joo, niin kyllä, että niinku tämmönen niinku niin, asento siellä, se on niin leveä. Vieksä meitä saattaisi junaan paikkaan? Kampaukset tilalle, tulee semmonen mummo permanentti. Ei se ihan onneksi niin säkkärää mene, kun se on niin lykkäinen. Tän pystyy, kaarratte tuolta, jos on hyvä onneksi laukka. Eikä liian lujaa, niin laukassa tuolle ristikolle. Kierrätte ton huomikasan. Mäkin on suunnittu saattaa palottaa, mutta ei se varmaan auta yhtään mitään. Joo, kohta täytyy laittaa, mutta siinä tulee varjoja kauhean. Niin kauan kun ne vaan suinkin pystyy. Jos ne itse eivät kaipaa valoa, niin ei laiteta. Niin mä meinaan siis nämä kentällä olijat, että kyllä ne varmaan huutelee valoa. Mä ottaa mennä. Eikö siellä ole likinäköisiä? Likinäköisiä. Tää hämärä tekee sen. Vee vaikka sinne vähän. Vai no tossa on ihan hyvä. Voi mene sit taas tohon linjaan, että tulee risku. Kyllä me. Ikoniso. Mutta silloin kun seuraat sitä hevosta, niin liikutaan sitä aivan hitaasti, tasaa sen hitaasti. Ja se haittaa sen toisen kulmaan, että pystyy sen. Ui! Meidän piitakoni pieni. Joo. Ja joo, ja tossa on toi puomi, kun menee poikki. Mitäs kohtaa pitää tuolla on tää ehjä puomi. Laukka. Sen takia vaan jemmottaa, että sitä voi käyttää johonkin maahan. Vaihdetaan puomi, kun toi on rikki. Ei se kuule. Siinä on kyllä niin hyvä silmä, millain se pistää jalka. Tuossa on hei, tuommoinen risapuomi me vaihdetaan siihen toinen. Pitää se alaspäin toinen. Joo, kato, kun se ette... Eikö mä ajattelin katoa, että se ei katkee. Meinaaks? Joo. Ota uudestaan Jasmin saman tien. Sä leikkaa lentäjä. Siihen on joku astunut aika painavalla jalalla siihen. Ole kallio. Onkohan tää vedenpitävä? On. Hyvä. No, uudestaan Jasmin nyt saman tien. Onko ne ontokset? Ei oo. Ne on tosi raskaita. Joo, sitten se käy. Se tuntuu sitä niin. Nää on siis niinku maalaamattomina varmaan niinku.
siitä on aikaa, kun nää on. Suoraan kuitenkin. Juu, ja mulla on tuollaiset rankoja, mitä on maassa käytetty. Mä odotin. Hieno. Ei ole mitään väliä, jos se korjaa itse, niin aina korjaa. Kaikkea voi itse tehdä, kun sehän viittisä ei. Niin kuin koko maailma voisi rakentaa. Joo. Ai mä ajattelin, että joku se putoo, se mun mielestä ei pudonnut. Okei, sit Linda, odotas, mä pistän tän pystyyn vähän pienemmäksi. Mitä kun se on ollut tuommoisena maapuominen? Niin, Nutti musta. Nyt ikuistat Maunon. Ikuistat, kun Mauno hyppää. Mauno hyppää puoli metriä. Ei sitä sit kukaan käytä. Kuistan. Mä oon varannut, että varoitte, että kuvaa sitten sitä, sitä takkia sinne. Menee vähän takista poistaa. Noin tähän. Että se tietää, mihin se on menossa. Maiskalta. Hieno poni, älä jää roikkuu kaulalle. Heti ryhti ylös. Anna tulla ravissa. Näytä selkeästi, mihin ollaan menossa. Hyvä. Oikein hyvä. Niin on, niin mä oon Little Pony on nyt hyvä. Äiti on täällä ihan nyt takia. Hieno, hyvä! Hieno! Ei yhtään pukkia tullut. Ei. Okei, jatko se kuilata heti. Ei tehdä liikaa kerralla. Näin mä sit sieltä lähtee. Tosta perä. Se oli niin. Sit lähtee. Niin mä ajattelin, että se oli just sen näköinen. Tosta voisi vetää vielä sen jälkipukin. Joo. Onks kannattimi vielä täällä jokkaa? Onks se tossa vieressä? On. Joo. Kannattimi. Mikä viimeisen? Mä käyn hakemaan vielä. Linna sanoo sitten, kun tulee sellainen olo, että tarvitsee valot. Joo, en mä usko, että me keritään tarvita, kun ei noita niin kauheasti voi. Nyt rupes satamaan enemmän. Laitatko sä tän pois jo? Joo, voisi laittaa pois.